Moi kaikille. Me ollaan eletty viime päivät melkoisen uutispaljouden keskellä. Koronatilanne tulee meitä vastaan oikeastaan joka paikassa. Ja ei ole mikään ihme, että se aiheuttaa meissä myöskin paljon kysymyksiä ja monenlaista huolta. Eilinen päivä oli seurakunnassakin täynnä tosi paljon tiedottamista ja asioista sopimista ja järjestelemistä. Jossain kohden päivää ajattelin, että täytyy vähän haukata happea ja kävelin siitä kirkolta alas rantaan ja katsoin sinne järvelle ja vedin pari kertaa oikein syvää henkeä ja rukoilin siinä hiljaa mielessä. Ja sitten kun mä käännyin katsomaan taaksepäin, niin siellä kirkasta sinistä taivasta vasten erottu kirkon tapuli ja sen päällä risti. Ja ihan siinä tapulin vieressä lipputanko, jossa liehu siniristilippu. Ja jotenkin mä mietin sitä mielessäni, että vaikka moni paikka on suljettuna, niin Jumalalla ei kuitenkaan ole linjat kiinni. Vaan Jumala on läsnä, hän kuulee ja hän auttaa. Ja kun mä oon tässä nyt tän aamupäivän aikana kuulostellut jotenkin sitä sisimmän ääntä, niin jotenkin mun mielessä on tosi paljon vahvistunut sellainen Raamatun kohta, jossa Jumala sanoo, että älä pelkää. Minä olen lunastanut sinut, minä olen sinut nimeltä kutsunut, sinä olet minun. Ja jotenkin mä toivon, että toi viesti voisi sullekin tuoda jotenkin sellaista levollisuutta ja rauhaa kaiken tämän keskellä, niin kuin se on mulle tuonut. Kun mä sitä ajattelen, niin kaikesta huolimatta mulla on jotenkin levollinen ja rauhallinen ja luottavainen mieli. Kun mä ajattelen seurakuntaa, niin mun ajatus on jotenkin sen kaltainen, että parhaimmillaan seurakunta on niin kuin perhe. Ja nyt kun seurakunnankin toiminnot ja seurakunnan kokoontumiset on supistettu minimiin, niin seurakunta haluaa tulla sun kotisohvalle. Seurakuntahan on erilaisten ihmisten joukko, niiden ihmisten joukko, joita yhdistää jokin asia. Ja Jumalan rakkaus on se salattu voima, joka meitä yhdistää. Ja tässä tilanteessa seurakunta haluaa tosiaan tulla sun kotisohvalle. Ja se tapahtuu sillä tavalla, että Lempäälän seurakunta alkaa lähettämään sellaista kotikirkkolähetystä säännöllisesti Facebookin ja YouTuben kautta. Ja sitä kautta halutaan olla viestittämässä sitä, että tätä kautta voidaan tulla yhteen ja olla olennaisten tärkeiden asioiden äärellä yhdessä. Eli mä haluan toivottaa sulle siunausta, rohkeutta ja voimaa. Ja sitten yhdestä asiasta itse asiassa muistutan vielä lopuksi. Jos sulla on huolia ja murheita tai kaipaat juttu seuraa, niin muista se, että kaikki seurakunnan työntekijät on sua varten. Ota rohkeasti yhteyttä ja pirauta tai laita viestiä. Siunausta sulle. Moi moi.